terve, pelataan CSGO. Mä opin miten korjataan CSGO. Joten joo. Armor Core pistoolit. On 2 hienoa asetta. No niin hienoa. Ihanaa. Toi oli ilkeetä. Toi on tosi ilkeetä. Joo, mitä on tää? God damn it, peikö sun heti mun pää toi osuma? Joo, no niin, let's go. Hei, mä pystyn liikkuu. Mä pystyn liikkuu. Tuo on perseestä. Eikä mitä nyt siellä? No niin nyt. Mä joo, ajattelin hetki, että mun Counter-Strike oli rikki. Saatana, mä unohdin, että tätä pitää rämpyttää. Luulen, että se on niinku automaattisesti. Sitä pitää rämpyttää. Okei. Juhu. Saatana, mä katon nyt tän jumalauta maan kohdalla. Joo. Tästä päivästä. Joo. Black Ops 3 confirmed mulle. Et siis meille tulee Black Ops 3, se tulee sitten beta-koodilla tulee pelailua, eli mä pelaan betaa. Mikä taas aiheuttaa se, että saa kaikki levut, että mä pelaan betalla. Jee! Kumpa mä pelaan? Story vai itse story vai multiplayeria? Luulen, että se on aika vaikeeta pelata multiplayeria tässä vaiheessa, koska kaikilla ei oo sitä, kaikki ajattelee, että pitää beta-koodia. Goddammit! Joo. Mut siis sehän on kaikkien ajatus niinku nykyisin. Näin, tässä on. Oh goddammit, 2 jätkää tulee taakse. Tää oli niin hauskaa. Oh. Bitch, hei! Joo, täytyy nyt mun mikki. Noin. Pitää enää näkyä. Nyt siis niinku ideana on minulla, että mä pystyn taaskaan liikkuu. No niin, nyt hyvä. Siis niinku ideana minulla on siis tehdä teille vähän videoita, vaikka mulla on muutama subscriber ja mua ei kiinnosta. Ja siis niinku tää on niinku taidetta tavallaan, mitä Beerbaggin sanoo, että se on kivaa, eikä siinä tarvi huolehtia, että otteko se jotain tyhmää. Se on vaan se oman itsensä näyttämistä. Mä nautin siitä. Joo. Otetaan nää jätkät. Josta kommunikointi. Noin. Mä oon jotakin parempi AVP:llä. Mä olisin niin toivonut Asimovia. Kanoista saa sitten 1 big point, et muistakaa se. Niin voitatte vaan silleen kana. Mut joo. Mulle tuli erittäin rasistinen vitsi mieleen. Annetaan mustalle ihmiselle tää peli, niin se on silleen nigga, ja sit se on silleen kana. Mä yritän tässä koko ajan nouskopea. Täältä nouskopea. Joppa. Miten se ei kuollut? No, mä vaan ihmettelen nyt mun sihtiin nyt. Katsotaan eka peli tänään, joten... Ei se onnistunut Dragscope. Mitä vitsiä, okei, mulla on nyt ongelma. Todella iso ongelma. Mä olin just ampumassa nuuskope. Mä en edes ollut mahdollisuutta.
God damn it, tuolta tulee joku jätkä, joka tähtää niinku silleen slowly to the head. Mä vihaan niitä jätkiä. There are some good people out there, ja mä näin tuon jätkän ihan varmana. Tähtäin just siinä. Mä olen vielä listoilla, se on hyvä. Tää on niin perseestä, kun joku tekee tollasta oikeesti. Älkää tehkö ite tollasta. Kaikki CT on nyt kyllä johdossa, joo. Mä oon täällä silleen noobaan. Ois, kattokaa kuinka mä noobaan täällä. Ounaan. Mä joskus tuon ounaan CS:ssa. Niin se ois hyvä. Tapaaks mä tuon Potato Man? Joo, se tuli of course siihen heti silleen niinku get the fuck out of my spot, nigga. No se oli, älkää nyt sanoko. Oh, god damn it. I'm not being racist, but... Tuo on välillä vaan hauskaa. God damn! You need to calm down. Saatana. Koska se on ihmeellistä, kuinka sä niinku ammut jotkut... Sitten kun se niinku... Sä ammut sitä nouskopella, se menettää 87, okei. Joo, täysin ymmärrettävä, mutta kun sä tähtäät sen jalkaan, se puhalee. Wow, bitch. Calm down, toi yrittää täysillä päähän. Jumalauta. Tuus tänne, tuus tänne. Se oli aika nopee. Glad I recorded that. Se on niin perse. Mä sain siihen yhden osuman, se oli se, jonka mä tapoin. Nice. Very nice. Mustachio. Good shot. Ja nice. Jätkä sun takana. God damn it, mä ajattelin, että se voisi tappaa sun palloa, mutta ei sitten. Tulee jätkä. Mitä vitsiä, se ei tehnyt mitään. Mä painoin ampumista. Tähtäisi ampuminen, mutta siinä kesti näköjään kauan. For fuck's sakes. You got him. Ei osunut draggi. Mitä vitsiä, mä dragskopasin sen. Mutta silti. What the fuck? People, seriously. Goddammit, mä yritin. Mä yritin. Oikeesti. No. Mä yritin. You kill him.
Okei. Ihan ok peli. On ok peli oli. No niin, mä päätän tän episodin tähän ja mä näen teidät seuraavassa videossa. Mitä mä tänään oikeastaan eli siis 4 kertaa. Mä multi-updateaan tänään joo. Mutta nähdään teidät seasonissa. Moro!